Aivan loistavaa päivää kaikille, ja tällä kertaa olisi taas vähän MV2 nukeukaisella aseella sarjaa, missä on tällä kertaa umppi. Ja mun pitää pahoitella, jos mä oon jo uploadannut tän aikaisemmin, mitä umpi, mä nyt en ole nyt ihan varma, mutta että jos mä oon uploadannut tän aikaisemmin, niin tästä tulee ihan normi normaali jakso, nuke jakso tai jotain sinne päin. Ja mun pitää pahoitella sitä, että tässä ei ole peliä, niin sen takia, että mä olin skypeessä samalla, kun mä sain tän matsin tai tän nuken, niin ne skypeäänet tuli siihen peliäänen päälle. Ja sitten tässä on tosi huono FPS sen takia, että mä vahingossa kuvasin väärillä DxStory-asetuksilla, niin frame droppasi ja hullusti, niin toi kuva saattaa alkaa sen takia, mun pitää oikeesti pahoitella sitä. Ja sitten mulle ei ole tähän videoon mitään varsinaista kommentaaria, niin mä ajattelin tässä nyt vaan puhua sitä, mitä mieleen tulee. Ja yksi, mikä mulle nyt tulee, että me saatiin niinku 700 tykkäystä siihen viime osaan nukeukaisalaseen sarjaan ja siihen edelliseen 650. Se on järjetön määrä niinku normaaliin selostukseen. Että mä en ymmärrä, mikä siinä oli niin spesiaali, onko se vaan tää sarja tai jotain. Mutta se on oikeesti aivan loistava, että tykkäätte niin paljon näistä jaksoista, niin mä ajattelin, mä en ikin tähän tällaiseen määrään liikeen, mutta pystytäänkö me saamaan 400 tykkäystä tälle jaksolle? Niinku silleen, niinku, kyllä se varmaan menee ylittekin. Jos niinku käy silleen niinku viime jaksoissa, että ootte niinku superaktiivisia. Mä en tiedä mistä johtuu, että ootte niin aktiivisia. Mut se on kyllä aivan loistava juttu, että ootte aktiivisia. Ja sitä mun piti vielä. Mä taisin tässä puhua jo siitä, että mä en oo varma, onks tää tullu, tää umppi. Ja toinen hyvä juttu tässä matsissa on se, että tää ei oo terminaalissa. Huhuu, tää on Afgan. Jee. Eli ei oo terminaal nuke tällä kertaa niinku kaikki muut osat, vaan on Afgan. Joo. Ja tarkoituksena, mähän menin pelaan 9 matsiksi itse asiassa menin. Tässä niinku joku oli mun fanikivä pelissä, se sanoi, että mä oon hieno feikki. Ja mä olin vaan se, että ok, että niinku, jos ette tiennyt, niin mun pelinimi, millä mä pelaan Fordelta vaan, niin on MR Suomi Kommenta. Eli ei niinku ry siihen loppuun, vaan se on pelkkä MR Suomi Kommenta. Koska rytä ei saanut siihen loppu. Niin jos te näette mut pelissä, niin voitte moikata, mutta mä pyydän, että te rupeatte tekemään sitä, että tuutte hyppiä siihen eteen ja moraamaan ilmaa ja ampumaan kaikki panokset, mua päätte näkyy kartassa ja silleen. Nimittäin se ei oikeesti kivaa, kun ihmiset tekee sillain, niin mä en oikein sitä arvosta. Ja niin ei mun oikeastaan ollut mitään muuta asiaa tähän videoon, että tällainen perusselostus, missä nyt ei oikeastaan ollut puheen aihetta. Mutta mä haluan vielä sen takia sanoa, että pahoittelen sitä, että ei oikeesti ole tullut video nyt pariin päivään, mutta johtuuhan siitä, että mulla on ollut muita kiireitä. Esim. Mä oon ollut nyt koko viikon mummu kanssa täällä himassa, eli ei ollut, ei ollut äiti tai semmonen kotona, niin on ollut vähän oudompaa tähän videoon. Kyllä te varmaan tajutte, sillä niin kuin, että kun on täällä 24/7 himassa, niin ei oikein viitti ruveta aina silloin ruveta kommentaria tekemään, mutta mäpä nyt päätin tässä kuvata teille video, ettei tarvi ihmetellä, että mitä on tapahtunut, ei tullut video 3 päivää, 3-4, no joo, ei siinä mitään ihmeellistä, mutta päätin vähän nyt ihan teille vaan tässä ruveta tällaista selostusta väsäämään, ja niin, toivon, että te piirrätte tästä, ja se on aivan loistavaa, niin kuin voitaisiin saada 400 tykkäystä tälle jaksolle, mutta meikä laittaa tähän loppuun musiikkia, että toivottavasti piditte, ja joo, niin, sillä, nähdään sitten ensi kerralla, se olisi vaan morjes.